Terveisiä taas täältä Bonnista. Onkin jo, tässä on mennyt pari päivää ennen kuin ollaan oltu viimeksi täällä Bonzonilla, mutta nyt täällä taas. Tällä kertaa mulla on molemmat kädet vapaina, koska meidän intialainen Shirley on kameran takana. Kiitos siitä hänelle. Tänään on päästy oikeasti johonkin konkreettiseen pisteeseen gender-asioissa, eli sukupuolten välisissä tasa-arvo-asioissa. Ja mä ajattelin, että mä jaan teille muutaman pääpointin Gender Action Planista, joka tänään on julkaistu. Ensinnäkin siinä halutaan sanoa, että pitää hyödyntää valmiuksia, jo olemassa olevia valmiuksia, mitä naisilla on olemassa, tietoa ja taitoa, ja sitä pitää kehittää. Sama yhtä lailla myöskin tiedonjakoa pitää kehittää ja kommunikaatiota. Sen lisäksi pitää kehittää sukupuolten välistä tasapainoa, erityisesti päätöksenteossa, esimerkiksi näissä kopeissa ja muutenkin YK:ssa. Ja pitää tukea naisten osallisuutta ja johtamista. Lisäksi pitää pyrkiä johdonmukaisuuteen YK-työssä. Kaksi viimeistä pointtia on se, että kun tätä Pariisin sopimusta lähdetään oikeasti käyttöön ottamaan, eli kun eri maat rupeaa oikeasti ottamaan niitä Pariisin sopimuksessa sovittuja asioita niin kuin omaan maansa politiikkaan mukaan, niin naiset pitää huomioida siinä politiikassa. Voi olla, että meillä Suomessa se ei ole niin... Tällä ei ole samanlaista tarvetta, mutta sitten kun mennään oikeasti vaikka johonkin Afrikan maihin, niin naiset pitää ottaa huomioon myöskin ilmastopolitiikassa. Ja viimeisenä kohtana siinä GAPissa, eli Gender Action Planissa, on se, että sitä käyttöön ottaa, sitä pitää monitoroida ja siitä pitää raportoida. Voi olla, että nämä 5 kohtaa tuntuu, että nämä menee aika paljon päällekkäin, mutta niin ne meneekin. Ja tämmöisissä virallisissa papereissa on tärkeää, että kaikki asiat varmasti kirjoitetaan ylös. Tarkoitus ei ole liikaa tiivistää, vaan nimenomaan se, että mitä halutaan sanoa, niin se tuodaan varmasti esille. Yksi semmoinen asia ehkä tästä gender-asiasta, minkä mä haluan tuoda esille, oli, mä olin äsken kuuntelemassa keskustelua naisten voimaannuttamisesta erilaisten välineiden avulla. Ja yksi semmoinen väline on se, että vapautetaan naiset ruoanlaitosta. Ei tarkoita sitä, että naiset ei enää tekisi ruokaa, vaan sitä, että tällä hetkellä monissa kehittyvissä maissa naiset joutuu käyttämään ensinnäkin puiden keräämiseen, jolla ne sitten sytyttää tulen ja tekee ruoan. Siihen menee heillä saattaa kokonainen päivä pelkästään ruoan. Ja se kaikki aika on poissa naisten esimerkiksi kouluttamisesta tai tulon hankkimisesta. Ja myöskin, jos ette tiennyt, niin tällä hetkellä vuosittain 4,3 miljoonaa ihmistä kuolee sen ruoan tekemisen, kun tehdään tulella ruokaa ja siitä tulee savua, niin sen savun aiheuttamiin sairauksiin. 4,3 miljoonaa. Suurin osa niistä on naisia ja lapsia, jotka siellä kotona on. Se on enemmän kuin HIViin, AIDSiin, malariaan kuolee vuosittain yhteensä. Nähdään taas.